Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Jarmo Kalliola. Tervetuloa Jarmo. Kiitoksia. Sinä olet syntynyt perheeseen, jossa isä oli pastori ja koko perheen ilmapiiri oli varmasti hyvin hengellistä. Kyllä. Isä oli helluntaiseurakunnassa ja hän ei ollut niin sanottu palkattu pastori, vaan hän teki sitä työnsä ohella. Ja hän oli hyvin tommonen, miten mä sanoisin, syvästi uskovainen, jos voidaan käyttää sanaa. Ja hänellä oli tämmöisiä erikoisia armalahjoja, kuten profetian lahja ja muitakin. Ja siinä kasvuympäristössä niin imin niin sanotusti äidin maidossa tämän uskon Jumalaan ja opin näkemään, miten Jumala toimii ihmisen elämässä konkreettisesti. Joo. Eli tietyllä tavalla sait erittäin hyvät lähtökohdat sitten tulevaan elämääsi. Kyllä. Luottamus Jumalaan on se, joka on kantanut, kun on ollut vaikeita tilanteita ja elämän haasteita, niin on aina ollut Jumala, jonka puoleen on voinut kääntyä. Joo. No sinun elämässäsi on voi sanoa liikemaailma ollut se asia, missä sä oot operoinut ja mistä on leipäsiikä tavallaan hankkinut. Mutta kun tulit aikuisiin, niin ennen kuin mennään varsinaisesti tähän liike-elämään, niin sä kävit koulut, missä päissä koulut kävit? Oliko? Porissa. Joo. Ylioppilaaksi kirjoitin siellä ja sieltä sitten kulkeuduin tänne pääkaupunkiseudulle. Joo. Ja menin tähän lähetysnuorten toimintaan mukaan ja niin edespäin. Ja sitten kun tulin Englannista, olin puoli vuotta lähetystuonnuorissa siellä, niin menin sitten siviilipalveluun Vantaan lentokentälle siihen palokuntaan. No siellä tapahtui kysymys elämäsi jatkumisen kannalta hyvin merkittävä asia, eli aviopuolison löytyminen, mutta se ei ollutkaan ehkä ihan sellaista kuin se tavallisesti on. Mutta joo, se on ihan mielenkiintoinen asia. Se myöskin kertoo juuri siitä luottamuksesta Jumalaan ja minkälainen se suhde on. Eli se on niin kuin keskustelusuhde. Että jos minulla tuli kysymyksiä, niin mä kysyn niin kuin isältä kysytään. Että mitäs nyt tehdään. Ja siellä mun suurin osa kavereista ja ystävistä oli kihloissa tai naimisissa. Ja mullakin oli ikää noin 21 vuotta, jolla tavallaan niin kuin kaipaus siihen oman puolisoon oli kova. Ja olin sitten lähetysnuorissa tavannut erään neidin, joka viehätti minua kyllä. Ja meillä oli sitten suunnitelmissa noin 2 viikon sisällä aloittaa tämmöinen seurustelu. Hän oli sovittu, että hän tulee Helsinkiin. Hän asui tuolla Keski-Suomessa päin. Mutta mulla oli semmoinen sisäinen tunne, että hän ehkä ei ole kuitenkaan minulle tarkoitettu. Ja sanoi sitten taivaan isälle, että nyt on vähän tiukka paikka. Että sulla olisi 2 viikkoa aikaa tuoda nyt se, joka on minulle valittu. Ja jännityksellä sitten jäin seuraamaan tilannetta ja siinä vapaapäivinä mulla oli aina semmoinen työ, kun en ollut palokunnassa, niin läheiseltä huoltoasemalta ajelin autoja autovuokraamoille. Ja taas yhtenä päivänä sen 2 viikon sisällä ajoin vuokra-autoa kentälle. Ja kun olin lähdössä sieltä vuokraamasta pois, niin kuulin semmoisen kirkkaan äänen sieltä, että hei, mä oon nähnyt sut seurakunnassa tai jossakin. Ja mä sitten menin nykyisen vaimon eli Kaijan luokse ja sanoin, että hei, että kiva juttu, että mä tuun käymään illalla uudestaan. Ja siinä sanoi taivaan isällä saman tien, että ei ole ollenkaan huono valinta. Oli semmoinen kaunis prinsessa tämä tyttö, joka sieltä hyppäsi. Ja illalla menin sitten
tapaamaan Kaijaa ja juteltiin siinä pari tuntia. Ja sitten pyysi Kaijaa, että lähden nyt saattamaan mua. Ja siinä muutama askelen jälkeen niin otin sitten sillä niin kuin rennosti vähän Kaijaa sieltä olkapäästä kiinni. Ja niin siihen se meidän matka pysähtyi. Kaija teki U-käännöksen ja lähti hyvin tiukkaa tahtia palaamaan lentokentällä ja takaisin pömpeliin. No mullahan se oli uusi kokemus, että näinkin voi käydä. Että nyt taisi tulla pakit. Ja menin sitten hiljaa perässä ja siinä sitten seisoskelin tämän pömpelin edessä. Ja siinä 5 minuuttia oli varmaan semmoista hiljaisuutta. Ja sitten Kaija nosti päänsä ja katsoi mua suoraan silmiin ja kysyi, että mitä sä hänestä haluat? Pitää nyt muistaa, että tämä oli eka kerta, kun me nähtiin. Tai minä näin tavallaan. Ja sitten sanoin sitten Kaijalle, että kuule vaimaa ajattelin sinusta. Ja siitä lähti meidän seurustelu liikkeelle. Mä en tiennyt sitä sitten, mitä mun vaimoni oli ajatellut. Hän oli itse sitten omassa tykönään keskustellut taivaan isän kanssa ja pyytänyt, että se ensimmäinen mies, joka häntä kosi, olisi se oikea. No se tietenkin helpotti tätä tilannetta, mutta mä en sitä tiennyt. Aivan, ja sen jälkeen kaikki olikin aika selvää. Se oli selvää. Siitä asti ollaan nyt oltu naimissa 44 vuotta. Meillä on 4 lasta, 4 lastenlasta. Aivan, että nelosia on kyllä todella paljon, että joku sellainen niin kuin merkkivuosi, koska ymmärsin, että 5. on tulossa. 5. on tulossa vielä huhtikuussa. Kyllä, joo. Sinä ajaudut sitten liike-elämään hyvin vahvasti. Käytkö vähän läpi, mikä ohjasi sut liike-elämään? No kyllä se lähti liikkeelle siitä, kun mun äiti oli yrittäjä. Ja siellä seurasin sitten näitä myyntimiehiä, kun ne tuli ja esitteli näitä tuotteitaan ja muita. Ja se myyntiala jotenkin tuntui, että se on mun juttu. Ja sitten kun me oltiin menty Kaijan kanssa naimisiin täällä Helsingissä, niin hän lähti opiskelemaan ja mun piti sitten elättää, niin mä menin siksi satamaan töihin. Oli 6 kuukautta Jätkäsaaressa ja Länsisatamassa joka paikassa. Tein ihan siinä ahtaajan töitä, kunnes sitten näin lehti-ilmoituksen ja pääsin myyntihommiin. Ja siitä se ura lähti. Se oli aluksi aika hankalaa, koska olin provisiopalkalla. Aivan. Oudossa kaupungissa. Joo, aivan. Ja se oli tosi vaikeaa. Ja sitten mulla oli tarjolla yksi työpaikka. Ja siinä sitten, kun sitä työpaikkaa hain, niin mä pääsin kahden joukkoon. Mutta siinä lopullisessa haastattelussa sitten kävi ilmi, että mä oon uskovainen. Ja sitten mä sitä tämän haastattelijan kommentista, tämän yrityksen johtajan kommentista sitten ymmärsin, että hän se päättyi tämä taivaalla. Se olisi ollut niin kuin siihen hetkeen turvallinen ja hieno työpaikka. Mutta hän sanoi, että siitä huolimatta, että sinulla on nämä periaatteet, sä oot ihan hauska mies. Mutta mä tiesin, että se ei nyt se arpa vetänyt ja menin sitten kotiin, polvistuin siihen rukoukseen ja sanoin Jumalalle, että mitäs nyt tehdään. Että tämä olisi kuulunut mulle tämä homma, mutta mun uskani tähden mä menetin sen paikan. Ja siinä mä sain Raamatun paikan, joka oli sitten keskustelu Salomon ja Jumalan välillä. Aivan. Ja siinä Jumala kysyi Salomolta, mitä haluat? Saat mitä tahansa pyytää. Ja Salomo pyysi viisautta. Ja silloin mä ymmärsin sen, että mun pitää pyytää Jumalalta viisautta tähän liike-elämään. Ja niin mä pyysin. Ja mä aina silloin, kun tuli hankala tilanne, palasin siihen Raamatun paikkaan ja sanoin Jumala, että sä lupasit tämän. Ja siitä lähti se myyntimiesura nousuun. Et hyvin nopeasti niin musta tuli tuotepäällikkö, osastopäällikkö, markkinointipäällikkö.
Ja se menestyi se yhtiö tosi hyvin ja sitten se myytiin kansainväliselle pörssiyhtiölle. Joo, joo. Ja teknologia siihen aikaan, kun olit, niin sehän kehittyi erittäin suuri harppauksia. Kyllä. Että siinä piti olla kyllä aika sunkin valveutunut, että pysyit siinä mukana. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen, eri vaiheiden jälkeen, niin mulle tarjottiin mahdollisuus käynnistää oma yhtiö. Joo. Amerikkalainen päämies otti minun yhteyttä ja sanoi, että he haluaisi minut. Mm. Niin mä sanoin, että kyllä minäkin haluaisin teidät, mutta mulla ei ole pääomia. Joo. Ja samaan aikaan sitten Jussi Pajunen, meidän edellinen pormestari Helsingistä, niin otti minun yhteyttä ja ehdotti toista liiketoimintaa. Joo. Mä esittelin Jussille sen liiketoimintasuunnitelmani ja sanoin, että tässä olisi kiva juttu, että mitä mieltä olet. He kävi sen läpi siellä perheyhtiössä ja sanoi, että he lähtevät mukaan. Okay. Ja he rahoitti mun ensimmäisen yrityksen alkuun. Joo. Ja sitten tosiaan sä etenit siitä eteenpäin ja ehkä, jos ajattelet tätä liike-elämän aluetta, ehkä merkittävä oli tämä Aldata. Miten se tuli sun? No se tuli sillä tavalla, että tämän mun yhtiön kasvoi ja menestyi, niin sehän herätti kiinnostusta. Ja Alma Medialla oli siihen aikaan, eli Aamulehdellä, joo, oli tietotekniikan yksikkö. Joo. Ja he halusivat ostaa mun yhtiön. Joo. Ja sitten pitkien neuvottelujen jälkeen, niin totesin, että why not? Ja me tehtiin kaupat ja silloin minusta tuli varakas mies. Joo. Ja jatkuin kuitenkin yrityksen toimitusjohtajana ja se kasvu jatkui edelleen. Ja sitten siihen tuli mukaan CapMan, joka on tämmöinen pääomasijoittaja. Joo. Ja vähän sen jälkeen minusta tuli tämä konsernin toimitusjohtaja ja sain tehtäväkseni listata tämän yhtiön Helsingin pörssiin. Ja kahdessa vuodessa, se oli aika tiukka aikataulu. Joo. Joo. Mutta se onnistui hyvin ja siitä tuli tosi hyvä menestys. Varmasti CapManin historian, jos ei paras, niin toiseksi paras. Joo. Projekti. Kyllä sä oot menestynyt, sulla on ollut Jumalan siunaus tässä liiketoiminnassa, mutta sä oot myöskin ollut hyvin laajasti, että ainoastaan Suomesta, vaan tehnyt matkoja eri puolilla maailmaa ja muun muassa Israelissa. Ja me keskusteltiin siitä, että millä tavalla sä oot tavannut näissä valtion päämiehiä ja erilaisia tiedemiehiä ja muita. Ja sä oot, niin kun pyhähenki on antanut sinulle aina sellaisia kohtia tai tilanteita, jossa olet voinut kertoa myöskin ihan uskon asioista. Kyllä. Yksi tällainen, mikä oli hyvin mielenkiintoinen, tämä kun sä olet siellä Israelissa ja tapasit tämän, onko se Weizmannin? Weizmann-instituutin ja yhden ehkä maailman tunnetumman geenitutkijan. Joo. Ja minkälainen, teitä oli vissiin siinä kymmenkunta miestä ympärillä ja sä alkoit kertomaan jotakin. No se siinä me tämän geenitutkijan kanssa sitten vaihdettiin ajatuksia. Mä kyselin hänen elämästään, että mitä hän tekee muutakin kuin geenitutkimusta ja niin edespäin. Ja jossain vaiheessa se ajautui siihen, että kun hän tutki ihmisen genetiikkaa ja kaikkea solujen syntymistä ja niin edespäin, niin kysyin häneltä, että onko hän tai se tuli jotenkin esiin siinä, että onko hän nähnyt Jumalan näissä hänen tutkimuksissaan. Ja hän totesi, että hän ei usko ollenkaan Jumalaan. Ja siitä meillä lähti sitten mielenkiintoinen keskustelu. Joo. Ja mä sitten sanoin, että mulla oli aika sellainen tuore tapaus myöskin tiedemiehestä, joka oli mun serkku. Joo. Hän oli arvostettu lääkäri ja menestyvä lääkäri. Ja mä sain sitten yksi päivä, kerroin hänelle soiton sairaalasta, että voisitko tulla käymään. Ja mä menin sitten, tämä oli Helsingissä, ja menin sairaalaan, syöpäsairaalaan. Ja siellä hän sanoi minulle, että nyt on vakava paikka, että hänellä on annettu muutama viikko elinaikaa. Että häntä,
hänet yritettiin leikata, mutta ei voitu tehdä mitään. Oli niin pahasti levinnyt ja aggressiivinen laji. Et puhutaan viikoista. Tämä oli marraskuuta. Joo. Ja sitten siinä oli vähän hämmentyneenä ja sanoin, että jos Jari sulle sopii, niin kun sä pääset kotiin, niin mä tuun käymään, niin jutellaan sitten paremmin. Kun siinä oli muita ihmisiä, niin Jari sanoi, että joo, että kyllä se sopii, mutta soita varmuuden vuoksi, että tiedä missä kunnossa hän on. Niin mä menin sitten kahden viikon sisällä häntä tapaamaan. Ja siinä kahvipöydän ääressä me keskusteltiin elämästä ja kaikesta. Ja sitten mä kysyin Järjeltä siitä, että mitä hän vielä toivoo elämältään. No hän sanoi, että hän haluaisi nähdä joulun. Ja kun hänen tytär pääsee ylioppilaaksi keväällä toukokuun lopussa, niin hän halusi olla niissä juhlissa. Mutta se on täysin mahdotonta, hän sen tietää. Mutta siinä keskustelussa mä koin, kun Raamatussa sanotaan, että jos kaksi tai kolme sopii jotain keskenään, niin se on toteutuu. Niin mä sanoin Jarille, että me voidaan sopia tässä, että sä näet joulun, sä oot sun tyttären ylioppilasjuhlissa. Ja kun mä täytän 60 seuraavan vuoden tammikuussa, niin mä järjestän valokuvausnäyttelyn, jos suostut olemaan hengissä. Ja niin me tehtiin kaupat. Löytiin kättä päälle, että näin on. Ja sitten me tavattiin vähän useammin ja yhden kerran mä vein hänelle tämmöisen rukousliinan. Me Tapiolan seurakunnan rukouspiirissä siunattiin se liina ja mä vein sen hänelle sitten. Ja sitten taas meni pari viikkoa ja mä kävin siellä. Ja sitten hän kysyi minulta, että kuule, että olisiko sulla käyttöohjeita tähän liinaan? Että hän tätä päivittää käyttää, hän ei ole se pessyt 3 kertaa. Niin mä sanoin, että jatka vaan samaan malliin. No siinä sitten asiat eteni niin, että hän näki joulun. Hän oli mitä parhaimmassa kunnossa, kun tytär pääsi ylioppilaaksi. Ja oli hengissä, kun valokuvanäyttely oli Helsingissä tammikuussa ja se oli menestys. No, heti sen jälkeen niin hänen kunto romahti. Koska mä oon joskus jälkeenpäin miettinyt, että minkä takia hän ei pyytänyt, että hän olisi parantunut. Mutta hän pyysi vaan näitä tapahtumia. Ja lisäaikoja. Mm. Sen mukaan mentiin. No. Ja se on, mä oon hyvin sen dokumentoinut, se näkyy meidän sähköposteissa ja kaikki sukulaiset tiesi siitä, että tämmöinen diili on olemassa. No sitten Jari, mun serkkoni kuoli. Siinä oli yksi välivaihe vielä joo. Hän soitti mulle, kun hän oli vaipunut koomaan. Ja sanoi, että tilanne on se, että hän ei enää montaa päivää elä, että hän halusi kuulla mun äänen. No mä lähdin käymään saman tien ajamaan täältä sairaalaan. Siellä sitten juteltiin ja hän sanoi, että hänellä oli ihmeellinen kokemus. Mutta hän ei nyt jaksa kertoa, hän on niin väsynyt. Että jos hänen vaimonsa voisi sen kertoa. Hän oli myös kollegoilleen kertonut sen, mitä hän koki. Mutta vaimo ei sitten siinä yhteydessä siitä mitään maininnut ja se jäi. Jari kuoli. Tuli hautajaiset. Sitten tultiin sieltä haudalta, mentiin sinne, missä on tämä muistotilaisuus seurakuntatalolle. Ja sillä matkalla sitten mä toiselle serkulleni Heikille, tiesin hän on kristitty, niin kysyin häneltä, että tämmöinen tapaus. Mä jäin vaivaamaan se, että mitä tässä tapahtuu. Ottiko hän Jeesuksen vastaan? No, sitten hän alkoi kertomaan Heikki omaa tarinaansa. Et kun hän kuuli, että Jari oli sairastunut vakavasti, niin hän meni Jarin luo. Hän on lakimies ja syyttäjä ja hän oli hyvin selkeä se ulosanti. Niin hän oli tietenkin laukassa suoraan, että kuulko Jari, että nyt sulla on tämmöinen tilanne, että sulla on vähän aikaa. Että haluatko, että julistetaan synnit anteeksi ja niin edespäin. Jari oli siitä vähän sitten ottanut nenilleen ja taluttanut hänet niin kuin ulos.
ja sanonut, että se oli nyt tässä. Joo. Me ei tiedetty toisistamme mitään. Joo. Ja sitten tilanne jatkui sitten niin, että hän sanoi, että sitten yksi päivä sen kooman jälkeen Jari oli soittanut hänelle ja pyytänyt tulemaan, että oli vähän tuskaisen oloinen. Ja hän meni sitten käymään Jarin luona. Ja siinä sitten Jari totesi, että ja kertoi sen, mitä hän koki. Että kun hän vaipui siihen koomaan, niin hän lähti matkalle ja semmoista kirkkautta kohti. Ja hän näki, kun ihmisiä meni hänen ohi oikealta ja vasemmalta. Ja sitten hän saapui semmoisen niin kuin portille. Ja hän oli äärettömän hyvä olla. Ja hän sanoi, että hän sitten yritti mennä siitä ovesta, mistä muutkin meni. Niin sitten hänet pysäytettiin siinä näin. Ja sanottiin, kuule Jari, tilanne on se, että sä et ole ottanut Jeesusta vastaan elämässä, että sun pitää palata takaisin. Ja niin Jari heräsi koomasta kaikkien yllätykseksi. Ja kertoi sitten kollegoille, mitä oli nähnyt. No sitten Heikki kysyi häneltä, että miten nyt on Jari? Haluatko nyt antaa elämäsi Jeesukselle ja julistetaan sun synnit anteeksi? Ja jos ajatellaan niin kuin ihmisenä, niin hän oli niin hyvä ihminen kaikin puolin. Hoiti perheensä hyvin, hän oli valittu positiivisemmaksi ihmiseksi siinä kaupungissa ja hän oli menestynyt. Että jos ajatellaan niin kuin ulkonaisesti, niin hänhän olisi ollut se, joka pääsee läpi ihan noin vaan. Joo. Mut ei. Se vaan kertoi siitä, että on vaan yksi tie. Aivan, aivan. Mun mielestä tämä, mitä sä nyt kerrot, se kuvastaa sitä, voisiko sanoa, että, niin kun, että on vaan kaksi tietä, kaksi vaihtoehtoa. Joko ottaa Jeesuksen ja pääsee portista sisään, tai sitten menee sitä toisesta, joka vie kadotuksen. Näin. No miten sitten, kun sä kerroit tämän siellä Israelissa? Joo, se oli jännä se tilanne. Sitten kun mä olin lopettanut, kun me keskusteltiin intensiivisesti kahdestaan, sitten kun mä vilkasin ympärille, niin se koko seurue oli hiiren hiljaa. Kaikki kuunteli. Siinä oli väkeä Kiinasta, Yhdysvalloista, Singaporesta ja niin edespäin. Ja tavallaan niin kuin se tilaisuus, se kosketti kaikkia. Joo, aivan. Ja sitten mä vielä haastoin tämän tiedemiehen, sanoin hänelle, kun hän on tutkiva tiedemies, niin ja hänen pitää uskoa siihen, mitä tutkimuksessa tulee esiin. Mm. Mä sanoin, että teepäs nyt tässä tutkimus. Kun sinä et usko Jumalaan, niin haasta Jumala. Että jos sä oot rehellisesti ja aidosti teet sen, niin hän ilmestyy sun elämässä. Mm. Siihen loppui se keskustelu. Et ole tavannut sen jälkeen sitä miestä. En ole, mutta sen verran katsoin, että hän on edelleenkin, hänellä on oma praktiikka siellä. Joo. Kyllä. Sä oot tavannut todellakin paljon tällaisia erilaisia peitenteistä lähtien. Tässä on vielä 1,5 minuuttia aikaa. Haluatko vielä sieltä poimia jonkun tämmöisen kiinnostavan tapaamisen? Niitä on ollut kyllä niin paljon, että tuli sinun keskustelussa joku tämmöinen. Ei, kun mä muistan vaan, että sä olit tavannut tällaisia korkean tason. Joo. Mä ollut presidenttien kanssa ja filmitähtien kanssa ja kaikkien. Herra on sulle aina silloin tällöin tällaisessakin tilanteessa, missä on ollut tällaisia, voisiko sanoa, että maallisia ihmisiä, niin on avannut sulle myöskin siellä mahdollisuuksia tuoda esiin. Kyllä nimenomaan näin, että en ole koskaan mitään tyrkyttänyt, vaan ne on aivan täysin luonnollisia keskusteluja. Koska usko on mulle täysin luonnollinen asia. Ja se ei ole mikään, mitä mä suoritan, vaan se on mun elämääni, jokapäiväistä elämääni. Se ei muutu siitä, että se olisi 2 tuntia Jumalan palvelusta ja sitten kaikkea muuta tehdään välillä. Joo, aivan niin kuin Jeesus oli syntisten kanssa. Hän oli siellä, missä ihmiset olivat. Juuri näin. Ja näin minäkin toimin, että olen monenlaisissa
ympyröissä ollut ja joo. päässyt siellä kertomaan. Ja tavallaan sitten, kun sä oot tehnyt tätä arkista, voisiko sanoa liikemiesten ihan sitä peruskauraa oot tehnyt, niin sulla se usko on siinä niin kuin koko ajan mukaan. Kyllä. Se on sisällä. Se on sisällä. Ja se viisaus, mitä sä Salamon tapaan pyysit Jumalalta, niin sä oot kokenut, että näin se toimii. Juuri näin. Ja se on, mä haluaisin niin kuin rohkaista muitakin. Joo, sä voisit kertoakin tästä tavallaan ihan nyt katsojille, mitä haluat tässä lopuksi vielä sanoa. Joo, nimenomaan haluaisin sen sanoa, että kannattaa niin kuin luottaa Jumalaan ja haastaa Jumalaa vaikeissakin tilanteissa, koska se on se asia, joka toimii. Ja jos olet avoin ja rehellinen hänen edessään, niin hän kyllä vastaa sinun pyynteisiin ja rukouksiin, jos ne on hänen mielensä mukaisia. Onhan se selvää, että jos minä pyytäisin lottovoittoa rukouksessa, niin se ei välttämättä toimisi. Mutta jos pyydät esimerkiksi sitä, että hyvää naapureillesi tai ystävällesi, niin uskon, että Jumala kuulee näitä rukouksia. Ja tässä haluaisin niin kuin rohkaista. Että tavallaan lähtee niin kuin tuollaista rakkaudesta käsin, lähtee se rukous ja pyyntö. Kyllä. Ja näin, että se Jumalan rakkaus saa virrata sitten yhä enemmän ihmisiin. Se on juuri näin, että se julistus ei toimi samalla tavalla kuin se lähimmäisen rakkaus. Jos pystyt osoittamaan sen ja ihminen kokee sen vastarakkauden, niin se toimii. Joo, kyllä. Kiitos Jarmo, että kerroit tämän valtavan tositapauksen. Se on todellakin tosi, kun se on sun serkkosi ja todellinen tapaaminen se Israelissa. Mutta myöskin sen, että millä tavalla Jumala on elämässäsi johdattanut. Ja että se, olet sanonut, että se ei ole hiipunut päinvastoin, se on vaan vahvistunut tämä usko, kun sä olet nähnyt, kuinka Jumala toimii. Joo. Raamatussa sanotaan, että Jumala on heikoissa vahva. Aivan, aivan. Kiitos ja siunausta sinulle kaikkiin näihin liiketoimintoihin ja mitä tässä elämässä vielä teet, vaikka oletkin periaatteessa eläkeiässä. Kyllä. Kiitos. Ja kiitos. Olet juuri katsonut Isännän pöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.